Pitkän matkan suunnistuksen Suomen mestari Fredrik Portin, onneksi olkoon. Mikä ratkaisi voiton tänään? Kiitos paljon. Kyllä se oli varma suunnistus ja selkeä niin kuin eteneminen. Että tässä pitää vaan pystyä menemään eteenpäin, vaikka on vähän tiukkaa välillä. Niin se, kyllä se oli se perus hyvä vauhti ja hyvä suunnistus, joka ratkaisi. Eli ei tullut virheitä käytännössä lainkaan? Ei käytännössä. Muutama tosi pieni, mutta käytännössä tosi hyvä suoritus oli kyllä. Kausi alkaa olemaan lopuillaan. Millä tavoitteella lähdet maailmankappiin viikon kuluttua? No mä lähden haastamaan. Kyllä mä edelleen olen sitä mieltä, että vauhti pitäisi parantaa, että mä kansainvälisissä kisoissa voi olla ihan siinä huipulla, mutta niin hyvin kuin mahdollista ja hyviä suorituksia hän, mitä sijoitustavoitteita ei ole. Onneksi olkoon ja menestystä seuraaviin kisoihin. Kiitos.